niin, sitten tarinaa eilisestä illasta. En tiedä kenenkä kohdalla näin on käynyt, mutta jollekin on saattanut käydä. Tämä on... Mietittiin taas tuolle päänne puhki ennen tänne lavalle tuloa, että mitä käärmeaiheista musiikkia keksisimme. Ja toinen oli Eija Kantolan käärmetanssi ja toinen oli mambaa. Valitsimme mamban tällä kertaa. Lauantai-iltana ravintolaan oli tarkoitus lähteä juhlimaan. Ottaa muutama olut vaan ja tulla kotiin nukkumaan. Ensin meitä oli vain Peku ja mä, sitten siihen tuli pari tyttöä. Peku tunsi ne, mutta minä en, niinpä tilasin yhden oluen. Siihen vaaleaan ihastuin ja loppuillasta sanoin hei. Meille vai teille? Kultasein. Hän vastasi minulle silmillään. Juona nää ja lähdetään. Annoin omin miehelle vitosen, koska olin niin iloinen. Meillä saa käydä mennä sinne vaista naurattaa. Tietenkin, koska herrasmiehet tekee niin. Sitten mieleni rohkaisin ja häntä herrasti suuteli. Hän vei minut sisään, lempeämme pesään ja sai minut onnesta sekaisin. Aivan niin kuin kiu, kiu. Katsoina parhaaksi kuitenkin, juostan niin kauas kuin jaksaisin. Ja kilometrin ainakin, juoksin halki kaupungin. Sitten pysähdyin ja pukeuduin ja jatkoin kävellen kotiin. Hei! Mambaahan se.